positiivinen. Viime vuoden messujen kuvagalleriaa kun katsoin, niin minusta siellä oli kaikkein hienoin tämmöinen asia, että hymy, 0 euroa. Ja kun mä oon kerran kieltänyt tätä nyt, niin täällä ihmiset hymyilee. Se on kuinka hieno resurssi, tää hymy. Se on lyhin matka ihmisestä toiseen. Mutta yrittäjyydestä, kun täällä ollaan yrittäjyysmessuilla, joitakin huomioita kirjoittelin itselle tuohon ylös. Toiselle töihin vai yrittäjäksi? Mitä mieltä me tästä mahdetaan olla? Onko toisella töissä oleminen yrittäjyyttä vai ei? Vai onko se yrittäjyys sitä, mitä täällä esimerkiksi on yrittäjiä esillä? Minä uskallisin väittää, että kumpikin sitä on. Ja tämä messujärjestäjän ryhmä, joka täällä lukiolla tätä asiaa tekee, niin opettelee tätä käytännössä. Voi olla, että näistä ryhmän jäsenistä ei kenestään tule itsenäistä yksin yrittäjää, mutta kun he tulevat meille muille töihin, niin heidän asenteensa ratkaisee sen, että ovatko he yrittäjiä vai ei. Opettajilla ja koululla on itse asiassa aika iso merkitys siihen, minkälaista viestiä koulu antaa yrittäjyydestä. Onko toimintatavat koulussa sellaisia, että ne kannustaa yrittäjyyteen? Yrittäjyysoppituntejakin voi tietysti olla, mutta minusta tärkeää on se, että me esimerkillämme näytämme, mitä on yrittäminen. Tuleeko se koulun toimintatavassa esille, mitä on yrittäminen, millä lailla koulu toimii? Samaan haasteen voisi heittää vaikka kunnantalolle ja kaupungintalolle. Miten siellä toimitaan? Toimitaanko siellä yrittäjämäisesti? Vai onko se virkamiesmäistä byrokraattista toimintaa? Sillä me annamme aika paljon mallia ympäröivälle nuorisolle ja varsinkin koulussa koululaisille siitä, että minkälaista elämä sitten todellisuudessa tulee olemaan. Uskaltaisin väittää kuitenkin, että työpaikoilla yrittäjämäinen asenne työntekijällä on erinomainen kilpailutekijä yritykselle. Sieltä syntyy tuloksia, joita kaikki odotamme. Suomihan on kehittynyt aivan erilaiseksi maaksi asua ja elää ja tehdä töitä. Ja työn merkitys on iso, todella iso. Sitä voisi ihan omaan saarnansa pitää. Me kaikki tiedämme, mitä se tarkoittaa, työ ja työn tekeminen. Huomasin tuossa lukion esitteessä asian, jonka itsekin olin kirjoittanut ylös. Kansainvälisyydellä ja kansainvälisellä toiminnalla on erittäin iso merkitys. Ilokseni huomasin, että lukiollakin on kansainvälistä vaihto-ohjelmaa. Ainakin Ranskan ja Saksan sieltä löysin. Se on todella hieno asia. Me tarvitsemme sitä. Suomena, pienenä maana, tarvitsemme kansainvälisiä yhteyksiä ja varsinkin vaihto ulkomaille kouluista on sitä pitkän aikavälin kantavaa työtä, jota kannattaa kyllä tehdä. Samalla muistaen se, mistä me olemme kotoisin. Meillä jokaisella on tarve kertoa, mistä me olemme. Tuossa jo ehdin muutamille tässä aamulla sanoa, mistä minä olen kotoisin. Ja se on sellainen asia, joka meistä ei koskaan lähde pois. Se ei koskaan lähde. Iiläiset on Iistä kotoisin, vaikka kuuluisivat mihinkään isompaan kokonaisuuteen. Uskaltaisin väittää, että Uuden Oulun alueellakin kiinnikiläiset on edelleen Kiiministä kotoisin. Ja niin minäkin olen sieltä Rautiosta kotoisin, vaikka Rautio liitettiin Kalajokeen jo 70-luvun alussa.
miksikään. Minulla on todella suuri ilo toivottaa nämä messut täällä Iissä avatuksi ja toivotan mitä erinomaisinta menestystä täällä mukana oleville näyttelijäasettajille ja erityisesti haluan tätä messuryhmää kiittää, siis lukion ekaluokkalaiset ja ensimmäisen vuoden opiskelijat ovat nämä saaneet pystyyn. Minusta he ovat kyllä suosion osoituksen arvoiset. Kiitoksia teille ja hyvää messupäivää kaikille myös messuosallistujille.